Autourheilussa ei riitä, että doping-testi tehdään vain kuljettajalle. Testiryhmä on iskenyt myös bensiiniin, jota on yritetty laittomin konstein parannella. Asiantuntijana on autourheilun kansallisen keskusliiton pääsihteeri Antti Syvälahti. AKK on pääsihteeri Antti Syvälahti. Doping kuuluu urheiluun, mutta autourheilussa tulee esille myös polttoainedoping. Onko se täysin uutta? No kyllä tämä bensadoping nyt on ollut tänä kesänä teema. AKK:han toteutti tämmöisen tehoiskun ja sen tuloksena on nyt sitten 5 kilpailijaa saanut rangaistuksen sääntöjen vastaisella polttoaineella ajamisesta. Mitä tuo sääntöjen vastainen polttoaine tarkoittaa? Minkälaista polttoainetta se on? Se on näissä tapauksissa polttoainetta, jonka oktaanin luku ylittää sääntöjen salliman 99 RON-arvon. Mitä se merkitsee autolle? Paraneeko suorituskyky? Kyllä se paranee. Useita kymmeniä hevosvoimia. Eli toisin sanoen kyse on todella vakavasta syövästä tässä polttoaineessa? Kyllä, kyse on sellaisesta syövästä, joka kitketään pois autourheilusta. Tänä vuonna on tapahtunut useita eri käryjä. Millaiset ovat olleet rangaistukset? Rangaistukset ovat nyt olleet lieviä. Olemme lähteneet siitä, että ohjaajat on suljettu kyseisestä kilpailusta. He ovat saaneet sakkoja ja varoituksia. Entä tulevaisuudessa? Jatketaanko samaa linjaa? Ei jatketa. Linja tulee tiukkenemaan ja tulemme siirtymään kilpailukieltolinjalle. Millaisesta kilpailukielosta, kuinka pitkistä kilpailukielosta on kysymys? Riittävistä. Ulkomailla, muun muassa rallycrossissa, on tutkittu hyvin paljon näitä polttoaineita. Onko tämä Suomen aloite vai johtuuko tämä jostain kansainvälisistä trendeistä? Kyllä tämä kansainvälinen trendi on. Tässähän tapahtui muutoksia vuoden alussa, kun kaupallinen polttoaine ei enää ole pakollista. Ja muun muassa nämä Norjan rallycrossin Euroopan mestaruuskilpailussa otetut näytteet, jotka nyt on tutkittu ja joissa kärähti 4 ohjaajaa sääntöjen vastaisesta polttoaineesta, osoittavat, että tämä on asia, johon maailmanlaajuisesti pitää nyt tarttua. Kärähtikö suomalaisia tuossa rallycross-kärryssä? Huolimatta näistä lehtikirjoitteluista yksikään suomalainen ei kärähtänyt tässä. Ja esimerkiksi Matti Alamäen polttoainenäyte sekä ykkös- että kakkosanalyysissä osoittautui täysin sääntöjen mukaiseksi. Ehtivätkö lehdet tehdä tarkoituksellisesti sensaatiota tästä? No kyllä tämä norjalainen Verdenskang-lehden juttu oli sellainen tarkoitushakuinen, jossa Matti Alamäkeä suorastaan lähdettiin mustaamaan, mutta nyt on Matti osoittautunut 4 Euroopan mestaruuden arvoiseksi rehdiksi urheilijaksi. Tässä vielä kysymys, millaista polttoainetta sitten kilpa-autoilija saa käyttää? Mitä tahansa. Nyt ei siis enää vaadita kaupallista laatua, kunhan sen polttoaineen oktaaniluku on enintään 99. Siinä on määrätyt ominaispainoarvot ja muut, jotka pitää ottaa huomioon sääntöjen mukaista. Voiko kuljettaja itse sekoittaa jotain kaupasta ostettuun polttoaineeseen? Kyllä periaatteessa voi tehdä sekoituksia esimerkiksi sekoittamalla 95:sta vaikkapa lyijytöntä polttoainetta ja tolueenia keskenään. Silloin esimerkiksi 10% seoksella päästään siihen, että oktaaniarvo ei mene yli tämän 99. Pystyykö sen itse helposti mittaamaan tuon oktaaniarvon? Nyt tuli tosi vaikea kysymys. Mä luulen, että kyllä se VTT:llä joudutaan sitten mittauttamaan, jos halutaan olla aivan varmoja, mutta tämä on tieto, jonka mukaan näin menetellen oltaisiin vielä sääntöjen rajoissa. Jos ostaa kaupallista polttoainetta, eli normaalilta bensiinimittarilta, onko varmaa, että se täyttää ne säännöt? Ei ole. Esimerkiksi Nesteen toimittama 99, jota saa tuolta polttoainejakeluasemilta, on aina vähintään 99 oktaanista ja tuotantoerästä riippuen se saattaa olla vaikkapa 100,1 oktaanista, jolloin se menee siis tämän 99 yli aivan reilusti. Siinä on tosin 0,7 sitten toleranssia, mutta se menee sen 99,7 yli. Onko tässä siis olemassa riski, että kuljettaja tahtomattaan syyllistyy rikokseen? Sellainen pieni riski on olemassa ja jos oikein tarkka haluaisi olla, niin silloin pitäisi varmistua siitä, mitä tuotantoerää kyseiseltä polttoainejakeluasemalta otettu 99 polttoaine edustaa. Ja siitä on näillä jakeluasemien hoitajilla kyllä tieto. Ja näin lopuksi, millaiset terveiset lähetät kilpa-autoilijoille polttoaineen valinnasta? Sääntöjen mukaisella polttoaineella ajaminen on asia, joka kaikkien on otettava huomioon.
reilu peli. Tämä on meidän kaikkien etu.